Tervetuloa Paula Parviainen. Sä oot juuri saapunut Singaporesta suurlähettilään tehtävästä ja tällä hetkellä toimit ulkoministeriön viestintäjohtajana. Miten viestintä näyttäytyy diplomatian tehtävässä? No viestintähän on se, joka lisää vaikuttavuutta siihen työhön, mitä diplomaatit päivittäin maailmalla tekevät ja myös täällä koti-Suomessa. Eli tämä on niin kuin ehkä suurimpia muutoksia viime vuosien aikana, että siitä on tullut osa meidän jokapäiväistä työtä ja on valtavasti uusia kanavia, myös uusia niin kuin teknologioita, jotka on pitänyt ottaa haltuun. Ja me lähdetään siitä, että ulkoministeriössäkin kaikki viestivät. Se, joka parhaiten asian aina osaa, se olisi se, joka ensisijaisesti siitä viestii. Mm. Näin Suomen puheenjohtajuuskaudella ja totta kai muutenkin, niin Suomen maakuva maailman näkökulmasta on tärkeä asia. Niin miten diplomaatit vievät Suomen maakuvaa eteenpäin? Diplomaatit vievät Suomen maakuvaa eteenpäin jokapäiväisessä työssään ja haluaisinkin itse puhua laajasta Suomen maakuvasta ja siitä, kuinka tärkeää on, että Suomi tunnetaan paremmin ja oikeista asioista maailmalla. Se helpottaa ei vain diplomaattien, vaan ihan kaikkien suomalaisten kansainvälisiä yhteyksiä ylläpitävien työtä. Elikkä on monia keinoja lisätä Suomen tunnettuutta. Se ei ole mitään brändikikkailua tai tällaista niin päälle liimattua, vaan se on sitä osoittamista, sen osaamisemme osoittamista eri tavalla. Ja Suomihan on aika rohkea ollut maakuvaviestinnässään. Ja ulosotoissa se meidän hallitusohjelmamme on erinomainen viestintäväline ja erinomainen niin kuin kiinnostuksen herättäjä myös Suomea kohtaan.